Joo. Joo, saa tulla. Eikä varmaan olla siihen, että on tullut peksi. Kilpi tähän. Ohittakaa mun. Voi vetää sitten tuplalaukauksia hyvin, mutta kerran tulella kuitenkin. Tässä mennään jo. No en mä tiedä. Sun pitää riuttaa se ovi saatana sarasella. No niin, hei. Sä nyökkäät ja ykkönen sanoo ne käskyt sitten. Sami, sun pitää jäädä nurkkaan. Mitä? Joo, ja sulla jäi toi ampumatta. Joo. Kaikki kuoli. Eli mikään tapahtuu, että tullaan ulos silti. No niin. No joo, vedä se näkin. Täällä ei ole mitään nähtävää. Nothing to see here. Mä tuun katsomaan nyt täältä puolelta. 2 seuraavaa siihen. Siis mä nyt haluan kerrata, eli siis ykkönen on tää, joka juoksee sisään. Joo, mutta sitten vaihtuu numerot tavallaan. Joo, mutta ykkönen ampuu tuon nurkan. Ykkönen ampuu, kaikki sektoriinsa tulevat, eli ampuu tuon oikean, sitten rupeaa kääntymään, näkyy seuraava, ampuu sen, sitten ei näy muuta. Niin. Mutta kakkonen periaatteessa ampuu saman kohteen ykkösen kanssa. Kyllä, joo. Okei. Eli jos siellä on pystyssä vielä joku, tulee, ottakas vähän, tulee nyökkäys ja mahdollisimman pitkä kurkotus siinä. Okei, ei mitään valmiina vaan. Hyvä. Nyt meni nopeasti lähes yhtäaikaisesti, eli ei tullut isoa viivettä siihen hommaan. Sitten ilmoitus sieltä. 2 vihollista tuhottu, tullaan ulos! Noin. Ja odota sen verran, että tuo ehti perään sieltä. Noin, ja nyt sieltä noin. Hyvä. No niin, nyt näytti hyvältä. Joo, 2 seuraavaa. Joo, ratkaistaan pikku paussi. Meni muuten ihan hyvin, mutta se koko ajan kääntää asetta enemmän kuin tuon on ampunut, niin kääntää tänne enemmän. No joo, edetään. Joo, ja lähde liikkeelle sieltä. Noin, nyt mä menen edetään. Hyvä. Joo, se oli hyvä. Ja kun on valmista, niin tukikädellä puristat kyynärpäästä. Noin, puristat ja heti kiinni. Sä et saa nyökätä ennen kuin se on puristettu kyynärpäästä. Ja sä kurkotat valmiiksi. Kuka kuva selkää? Johannes! Otetaan uusiksi. Otetaan uusiksi. Onneksi me saatiin se videolle. Täällä on liian monta porukkaa nyt. Toi hyvä päivä. Tänne päin jalkaan. Joo. Kaikki jota ammut. Noin, ja sitten puristus tulee. Kaksi kohdetta tuhottu, vuodet tyhjä! Ottakaa tähän seis. Ammuiko tuota? Joo. Mutta tää on se. Joo, kyllä. Niin elikkä joo. Mut sun pitääkin. Sun pitääkin. Pitää olla mahdollisimman nurkassa, ettei ei nyt tuu tänne keskelle huonetta, vaan jää tänne näin. Käytännössään tää nyt olisi ammuttu, mutta voi olla, että sieltä nousee uudestaan joku
pystyy, niin paikkaa sen. Niin otetaan nyt niin ulos tästä ja seuraavat 3. Niin, eli komento lähtee tästä. 2 kohdetta tuhottu, puolit tyhjä, tullaan ulos. 1, sä teet 2 perään, joo, noin.